mikä oli merkittävin asia sodankäynnissä, joka oli aivan erilainen kuin sä olit luullut? No, jos nyt välttämättä haluaisi sitä erilaisuutta hakea, niin kyllä se oli se elämän kurjuus. Siis kyllähän minä olin valmistautunut sotaan ja hyvinkin etukäteen tiesin mitä on sitten se ampuminen ja ammuttavaksi tuleminen ja kaikki ne sotaan liittyvät vaikeudet ja vaarat, mutta se, että se eläminen Korsussa ympäri vuoden, se on aika surkea olosuhde, että kun siellä sitten ahtaudessa elävät miehet joutuivat niin kuin tulemaan toimeen, pysymään hengissä, niin ei se ollut helppoa. Esimerkiksi ne korsut olivat semmoisia pikarakenteita, että kun siellä oltiin 40 asteen pakkasessa, niin sinne tuppasi kylmä ja siellä oli kyllä sitten kamina keskellä korsua, jota voitiin puulla lämmittää, mutta se oli semmoinen epätasainen lämmitys, että kun joku viluissaan pisti kaminan täyteen puita, niin hetken päästä siellä oli 50 astetta ja kova hiki ja sitten piti lähteä vartioon tuonne 30 asteen pakkaseen seisomaan pariksi tunniksi taas kylmässä, niin ne olosuhteet oli aika lailla vaativia. Ja sitten kaikkein pahin minulle oli kai sen verran herkkä iho, että kun siellä oli sitten niitä syöpäläisiä, kaikenlaisia oravaa pienempää, niin oli syyhystä alkaen kirppuja ja täitä ja luteita ja torakoita ja vaikka mitä, niin minulla oli ainakin kestämistä. Siinä se on aikamoinen kirvely sitten koko iholla, kun ne lutikatkin on niin eteviä taistelussa, että ne kiipeilee siellä katossa ja sitten kun mies nukahtaa, niin ne tiputtelee itsensä sieltä ja nukkuva mies on täynnä lutikoita eikä huomaakaan. Minäkin jouduin 2 kertaa käymään kenttäsairaalassa sillä tavoin, että se erikoisesti se oli se syyhy, että semmoinen syyhy, joka kulkee pitkin ihoa tuolla, semmoinen punkki, niin siellä kenttäsairaalassa pantiin vuorokaudeksi semmoinen paksu vaseliini päälle, että oli semmoinen erikoishuone, jossa oli niitä syyhymiehiä ja siellä oltiin vuorokausi paksussa vaseliinissa ja sitten saunaa ja rintamalle takaisin, kun se punkki sitten kuoli niin äkkiä siellä kovalla voiteella. Että tämmöiset asiat oli yllätyksiä ja tietysti armeijoissa on ollut kaikenlaisia tämmöisiä toimeentulovaikeuksia maailman sivu, että ei niitä niin tule ajatelleeksi, kun ajattelee kunniakasta soturin tehtävää, niin se tuntuu yhtäkkiä noin kotoa lähtiessä ihan toisenlaiselta. Kyllä. Pelottiko sinua rintamalla joskus? No kyllä se täytyy sanoa, että joka mies pelkää, kyllä niitä on pahoja tilanteita, mutta tietysti niihin aika paljon tottuukin, että ei ole sitten niin säikky kuin alkuun. Sitten kun näki niitä kaatumisia ja kaikenlaisia kuolemia ja pahoja tapahtumia, niin kyllä sitä niin kuin jollain tavoin karskiintui, ettei ne sitten sillä tavalla vaikuttanut kuin alussa. Mutta ja ehkä se pelkokin sitten niin kuin etukäteen pelkääminen, se on muuten niin, että semmoinen ihminen, joka kovasti ajattelee etukäteen kaikenlaisia kamalia tilanteita, niin sehän tulee hulluksi semmoisessa pelottavassa paikassa. Ei sitä saa etukäteen ajatella, mitä on tulossa. Ne tulee sitten mitä tulee ja sillä tavoin sitä jotenkuten pärjää. Ja kun tietää, että nyt on mentävä, niin sitä sitten on mentävä ja jätettävä ne mahdolliset
itseään kohtaavat kamalat paikat unohduksiin. Ne tulee sitten kun tulee. Joo. Oliko rintamalla hyviä hetkiä? Ja jos oli, niin minkälaisia? No kyllä, siellä tietysti oltiin nuoria miehiä ja sillä tavoin joskus oli ihan mukaviakin hetkiä, kun oli joku vaaratilanne ohi ja saatiin huilailla ja soittaa suuta, niin saattoi se olla ihan mukavaakin, mutta aina se oli niinku kaipuu sitten siviiliin ja rauhanomaisempiin oloihin, että ei se nyt sitten huippuunsa se hyvän olo siellä päässyt kehittymään. Ja tyttöjä tietysti kaivattiin kovasti ja niistä puhuttiin, että semmoisia oli tarpeita. No, oliko sinulla rintamalla kumppani tai joku, jolle lähettelit kirjeitä? No kyllä minä kirjoittelin silloin, ei rintamalla ollut, mutta kotirintamalle kirjoittelin sitten kotiin tietysti pääasiassa, mutta jollekin tutollekin kirjoittelin sitten, että kyllä sitä kirjeenvaihtoa aika paljon harrastettiin. Silloinhan oli kenttäposti käytössä, että ei tarvinnut postimerkkiäkään. Oliko sinulla rintamalla jokin asia, joka auttoi jaksamaan? No en mä mitään erikoista asiaa tiedä. Kyllä minä olin kovasti niin kuin isänmaan asialla, että minut oli kasvatettu semmoiseen henkeen, että maata täytyy puolustaa ja kun minä tiesin, että maa on vaarassa ja vihollinen on koko ajan niskassa, ei tietysti koko aikaa taistelussa, mutta että koko ajan on olemassa se vaara, että Suomi häviää, valloitetaan, että kyllä minä olin niin kuin innokkaasti sen asian puolesta, se minua piti voimissa ja pakotti olemaan rohkea ja yrittävää, niin kyllä minä olin sitten ihan tarkoituksellisesti vapaaehtoisilla monissa vaarallisissa tehtävissä, että kyllä minä siis halusin tehdä kaiken mahdollisen, että se oli lähinnä sitä, miten sen sanoisi, sotilaallista velvollisuuden tuntoa.